hyvää kirjan ja ruusun päivää ja tervehdys täältä Säätötalolta, jossa säätö jatkuu jo kolmatta päivää. Ja kuten kuvasta näkyy, niin hallitus oli tilannut neuvottelusään vain 2 päiväksi ja nyt on mustia pilviä kerääntymässä taivaalle, mutta eihän tässä mitään kummallista ole, sillä ennen vanhaan hyvinä aikoina pienemmätkin riihet kestivät vähintään 4 päivää. Sateet tulevat ajallaan ja ihminen polkee paikallaan, vai mitenkäs se Kekkonen tapasi oikein sanoa, että talo elää tavallaan ja riihet puidaan ajallaan. Jo etukäteen oli selvää, ettei tämä hallituksen niin sanottu puoliväliriihi ole kovin helpporasti, kun tällä kertaa ei voi keskittyä pelkkään koronan mikromanageeraamiseen, vaan pitäisi katsoa talouden isoa kuvaa jopa vaalikauden, seuraavan vaalikauden ja seuraavienkin vaalikausien ylitse. Ja kun kerran koronan tullessa ei haluttu kirjoittaa hallitusohjelmaa uusiksi, niin nyt on tultu sitten siihen tilanteeseen, että keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko on nähty kävelemässä tuonne Säätötalolle hallitusohjelma kourassaan, ja niitä, jotka haluavat pitää hallitusohjelmasta ja etenkin kehyksistä kiinni, on katsottu vähän niin kuin veneen keikuttajia. Eihän tästä näin tästä hommasta mitään tule. Nyt vähän jytyä siihen touhuun tai muuten skinnarin orsilla tavataan. Ja vaikka Säätötalolla näyttää aika pysähtyneen, niin muu maailma jatkaa sentään eloaan eteenpäin. Oikeuskansleri on ottanut turvaväliä hallitukseen. Pohjanmaalla on kevään kunniaksi otettu tulvaväliä. Ja maanantaista lähtien on baareissa ollut voimassa vahva päiväkännisuositus. Tuttu ravintoloitsija sanokin, että nyt kun sisätiloissa on rajoituksia, niin jos ette pysty ottamaan 2 edestä, niin jättäkää paikkanne ammattilaiselle. Toisaalta samainen ravintoloitsija totesi ilahtuneena, että jo heti maanantai oli huhtikuun paras myyntipäivä. Ja sitten urheilua. Ammattiliitto Superman eli teräsmies ja Super Hessu ovat haastaneet oikeuteen jalkapallon Superliigan sanan super väärinkäytöstä. Tälle Superliigallehan kävi vähän niin kuin pääkaupunkiseudun liikkumisrajoituksille, että ne hyytyivät lähtökuoppiinsa. Eikä siitä koko hommasta tullut oikein mitään, mutta kesä tulee. Kuu kiurusta kesään, puolikuuta pekosesta ja harakasta ei päivääkään. Pysykää turvassa.